Mä olen yhä sitä mieltä, että tuo asioiden toistaminen on se, milloin se syvä oppiminen tapahtuu. Ja mä toivoisin, että tehkää kasvot aikaisin aamulla ihan heti kun heräätte. Ja illalla venytelkää. Siis illalla tulee se just ennen kuin sä menet nukkumaan, niin pitäisi tehdä ne bodytunnit. Ja mua yhä enemmän on nyt, mä oon tajunnut, että tämä ajoitus on tärkeä, että ei ole liian pitkä tämä tunti, mutta yhtä tärkeä on se aika, milloin ne harjoitukset tehdään. Ja kyllä mun mielestä semmoinen terve järki nyt, mä en mieti itsekin, että missä sitä on oikein ollut, että sitä ei ole ajatellut niin päin, että kasvot aamulla ja illalla sitten palautetaan se keho. Ja jos se tuntuu hyvältä, niin meidän täytyisi vielä päättää syksyltä. Se ehtisi kesän aikana olla yhteydessä, että milloin se ajoitus on. Koska aina seuraa valoa meidän aivot. Ja kun Suomessa ei sitä valoa sitten ole sydäntalvella, niin onneksi siinä on se syksyn niin kuin ajan siirto. Mutta tiedätte, että mä työstän tätä, koska joka sekunti on tärkeä ja sen avulla niin hei, tervetuloa tänne viikkoon. Ne, joilla ei ole vielä näitä lusikoita, niin käyttäkää näitä myöskin kesällä, että se pysyy viileänä, se iho ja ne, niin kuin taputatte sen niin kuin paikalleen. Jos ei ole lusikoita, niin kyllähän siihen sormetkin käy, mutta on tärkeää, että me saadaan se iholle suunta ja niille kollageenisäikeille jonkinlainen järkevä niin kuin olemisen muoto. Et nehän alkaa vähän valua, niin kuin me tiedetään, jos on liian kuuma esimerkiksi, niin viileyttä ehdottomasti kannattaa käyttää. Eli mä pidän nämä ihan vakkarina tässä kesällä ja pidän ne aina siinä. Ne voi olla jääkaapissa, ne voi olla jopa pakkasessa, mutta ne toimii jo ihan tuommoisena, koska ne on ylipäätään viileet. Noin, me aloitetaan ja mun tavoitteena on todellakin avata se, semmoinen niin kuin avata aivot, se on hirveä, se on huonoa suomea, otas nyt, saada ne aivot käyntiin. Ei ole vielä kielitaito tullut takaisin. Noin, otetaan kämmenet tänne ohimoille ja palauta tunne siihen omiin jalkoihin. Tuot jalat hivenen lähemmäs, oot sieltä tuolin reunalla melkeinpä. Ja painat tää ohimoita kohden ja siitä hivenen ylöspäin ja siitä sitten päälaista alaspäin. Mennään pitkin nenävättä ja nyt muistutan, että nyt on maanantai, eli ollaan todettu, kuulkaa, että maanantaina meidän tasapaino on huono. Paina nenän alta, nyt vedät ylähuulta alas. Älä hirveän paljon, siitä mennään kurkunpää, siitä mennään solisluun koloon, sitä vähän painat. Mennään keskelle rintalastaa, noin. Siitä mennään rintalastan alaosaan ja suljet sitä pikkuruisen. Siitä mennään palleanpisteelle, navanpisteelle ja siitä alas. Nosta kantoja myöskin ylös. Laitetaan kämmenet tänne niskaan, muistutetaan täällä tämä prioriteettisuunta, eli ylöspäin. Ja vastaavasti rintalasta tulee, niin kuin rentoutuu, joka tekee tästä hyvin, miten mä sanoisin, erikoisen, koska sen täytyy sekä nousta että rentoutua. Jatketaan, mitä me viime viikolla aloitettiin. Ota sormet tänne korvan eteen. Nyt ensimmäisenä niin kohota sitä kehoa niin, että päästään sitä päätä vasten työskentelemään. Ja nyt ennen kuin me liikutaan tässä eteenpäin, niin mä teen kombinaation, eli laitan samalle puolelle kämmenen, sormen tonne kulmakarvan sisäosaan, nenää vasten ja paina. Niin huomaatko nyt, sä saat jo sinne selkärankaa pikkusen tuntumaan, niin sä voit painautua omaa selkärankaa sivusuuntaisesti sitä vasten. Näin. Päästä rennoksi ja tee sama uudestaan. Päästä rennoksi ja tee sama uudestaan. Hyvä. Liuta sormia ylös alas. Ja tällä kertaa niin hierot korvalehdet. Aika rauhassa, mindfully menet sitä ylös, alas, hierot. Siitä kallista korva eteenpäin. Suuntaa ajatus sinne hiusrajan ja korvan väliin. Ja jälleen painaudut ja kohottaudut sitä kalloa kohden.
ota ja kutsu mukaan nyt koko rintakehikon tämä samantyyppinen muoto, että siitä tulee tämmöinen kaareva muoto, jolloin se suunta ei ole vain diagonaalisuunta ylöspäin, vaan myöskin pikkuriikkisen taaemmas, jolloin pää lähtee liukumaan sinne taakse. Tässä jo, vaikka se rintalasta on pehmeä, niin sä voit kohottaa sitä rintarankaa pikkusen ylös. Sitten otapa keskiosasta sitä korvaa kiinni, hyvin voimakkaasti nipistät. Hyvin voimakkaasti nipistät ja päästät irti. Siirräpä silmät myöskin nyt tätä korvaa kohden. Se on juuri tämä keskiosa. Ja tästä ihan korvan edestä sieltä liuutat ihan ylös ja eteen ja siitä lähteekin päähän kääntyä. Kuule, posket liukkuu eteen. Ja tästä me luontevasti saadaan lymfakanavat auki, mä otan kämmen. Ja pyörität sen solisluun ympäriltä päällä. Ja nyt tää on hyvin hentoinen ote, tää ei ole vahva. Päästät siitä eteen, että mä avataan ne lymfakanavat. Noin. Ja tarkistapa vielä, että sen nenänpää ja häpyly on samalla linjalla, että ne ei mennä liian pitkälle. Sitten otetaan kämmenen tämmöisen voimakkaaseen ojennukseen. Mä työnnän rintalastasta poispäin. Olkapäätä kohden. Taas tarkistapa nyt nenänpää ja häpyly, koska se lähtee liian nopeasti mukaan se rintakehikko. Noin. Sitten sä avaat sen kyynärpään. Ja me palataan sinne ihoon, sinne pikkuriikkisen pitemmälle. Kierrät sisäkiertoon käsivarren, olkavarren ja koukistat kyynärvarren ja otan niskasta kiinni. Noin. Ja nyt me mennään kaulan ympäri. 1. Toisen kerran 2. Se on iso oli. Ja pysähdyt solisluun kohta. Ja 3. Nyt muista, että kaula kääntää pää. Hyvä. Ja sitten silmät johtaa. Eli katsopas, kun sä teet tämän kämmenen tänne taakse, kierron tai niin kuin asettautumisen, niin sä katsot olkapään yli. Huomaatko näin? Ja sieltä menet isoa kahdeksikkoa ja tuut takaisin kesken. Lisää siihen vielä 1 aisti. Kuulo. Katsopas, mitä nyt tapahtuu. Koska kuulo, jos sä pidät kämmentä täällä niskasta, otapas ihan niskasta kiinni, niin se kuulo vetää sut vielä kauemmas kuin katse. Ja tuolla yli. Nyt älä korjaa itseäsi, ota kämmentä kiinni, noustaan ylös. Ja nyt sä voisit ihan hoippua, kiskoa tämän käsivarren ulos. Hyvä. Ja venytät nämä sormet, pum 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 pum, anteen. Ja sitten vielä taitat tänne. Nämä sormet, mä näytän tästä lähempää, niin sä näet. Sormi on täällä peukalo sivuttaen. Kallistat nämä sormet tästä yli ja venytät. Tämä on hermovenytystä, ei ole lihasvenytys. Ravista. Ihan ravista. Ja nyt jää tähän asti. Ihan jää. Hyvä. Toinen puoli. Kallistamaan tämän solisluun. Laita molemmat sormet korvan eteen. Ja nyt älä mitään pakota. Että katsotaan, mistä ne aistit, miten ne toimii, että ne alkaa sinua ojentaa. Ja mä vedän, työnnän, kiskon toisella sormella ulos, ylös, kaikkiin ilmansuuntiin sitä kollageenia ja lihaskalvoja pois sieltä korvasta. Ja hiljalleen painaudut sormella kohden. Ja kauhean kiva liike tänne vartalolle. Asetan samalle puolelle etusormen tuonne kulmakarvan sisäosan ja painat nenänvarren. Ja nyt tässä sä voisit kokeilla todella, että selkäranka, sillä on niin kuin vastus nenästä noin päin ja selkärangasta vastasuuntaan. Ja kokeilepas tunteet, että tunnet jalat siellä hyvin. Hyvä. Tässä vaiheessa pitäisi kyllä jo tapahtua automaattisesti se, että se suu alkaa aueta. Hyvä. Ja siitä
taivuta. Korvalehti eteenpäin. Sun taitus sinne korvan taakse hiusrajan ja korvan väliin. Ja nappaa mukaan koko asento, tämä kehon asento. Eli pään liukuu, se liukuu taakse, liukuu ylöspäin. Mutta tärkein on, että se häpyluu pysyy nenänpään kanssa samassa linjassa. No. Venytä tänne koko tämän kalvostumaisen lihaksiston auki ja sitten nappaa korvan. Nyt tämä on hyvinkin rauhallinen puristus irtipäästö. Hierot sitä korvalehtiä alhaalta ylös ja ylhäältä. Vedäpä keskivälistä korvaa ulospäin ja nyt tulee selvästi jo kuuloaisti. Ja nyt ehkä tunnistat, että siinä alkaa selkeästi ja hartiaset jo rentoutua. Hyvä. Okei, ja nyt kun sä kiskaset siitä korvasta oikein kunnolla, niin se on se hetki, milloin nappaat, posket, huulet ja liikutat ihoa, kunnes iho aiheuttaa tämän reaktion päin. Silloin on loistava hetki ottaa kämmen tänne niskan taakse. Ja nyt me palataan tähän solisluuhun. Hyvä. Ja mä näytän vielä, että tämä on pyörivä liike. Hyvin henki. Mennään olkapäätä kohden. Solisluun keskiosasta mä avaan lymfokanavan. Jokainen liike liikuttaa sinua, jonka takia meidän täytyy uudestaan ja uudestaan korjata sitä kalvopukusta tähän keskilinjalle. Tässä on linea alba, joka kokoo kaikki nämä vatsalihakset, että sä pysyisit siinä silloin ne niin kun asettuu oikeaan suuntaan, ne lihas kalvostopuku. No nyt alkaa luontevasti kallit kiertyä. Aukikierto on tämä olkavarsi, käsivarsi ja nyt laitat kämmenen sivuttaen rintalasta. Rintalasta sivussa on itse asiassa muuten alkaa nämä kylkiluut, eli mä työnnän, mutta en lanti. Vielä vaan. Autat vielä, päätä kääntymään, kunnes tulee luontevasti tämä sisäkin. Ja nyt koukista kyynärpää, laitat kädet niskaan ja kiskot. Mennään koko kaulan ympäri. Mä ujutan näitä sormia niin pitkälle eteen kuin mahdollista. Ja sieltä se kierrät ja tuut solisluuhun. Nyt käännäpä pää, että mun silmät johtaa. Kaula kääntää pää. Ja ympäri ja palaa kesken. Silmät johtaa liikettä. Noin. Ja nyt otetaan vielä polvet mukaan. Niin, että kun sä teet sen päänkäännöksen, silloin sulla on hivenen eteenpäin kallistus. Polvet on silloin koukku. Ei paljon. Ja nyt lisääpä tähän kuulo, niin huomaatko, se kuulo kohottaa sinua. Koska kuulo menee vielä pitemmälle. Hei, mitä mun olkapään takana on? Ja sieltä pääset irti. Eli sä oot nyt ruuvannut sen selkärangan niin pitkälle tuo spiraalilla nyt, kun sä kohotat vielä itse. Nyt tästä kohoaa jo rintamasta. Ja silloin me päästetään irti ja sä tulet luontevasti tähän keskelle. Toinen käsi tänne niskaan. No, molemmat niskaan. Kohotat tässä välissä. Palataan tänne kämmeneen. Hyvä, me tuodaan sitten eteen. Ja teepäs tämmöinen liike vielä, että sinä liut poispäin. Olkaa. Ja sieltä niin kuin roikut. Vedät nämä sormet ulospäin, niin että me saadaan välimatkaa sinne lapojen väliin. Sitten venytetään ne hermot. Hup. Ja voit vielä koukistaa polvet, että sä saat kunnollisen pitkän venytyksen. Ja ravistele. Ja nyt kun me ravistellaan, me mennään tätä liikettä. Estavas. Eli purista tästä tietysti. No, mennäänkö sivuttaen? Mennään taaksepäin. Mennään sivuttaen. Ja nyt kiskasetpa tonne sun kyynärvarret. Ja kun sä kiskaset ne kyynärvarret, nyt avaa se rintala. Tänne.
Ja nyt sun pitäisi tässä, jos otat vielä vähän jalat koukkuun, nyt sulla on aika kiva tuki, jolla sä saat selän aktivoitettua. Noin. Ja jos se ei muuten pidät vaikka kämmeristä kiinni, niin sä saat kohotettua sen ryhtin. Jos se keskiselkä ei jaksa sinua aina pitää nimimerkillä kokemuksella. Näin. Jatketaan, katsotaan miten te näette minua enää. Tässä väliin otetaan ne lusikat. Mä laitan tuohon peiton tuohon ikkunan eteen, koska täällä valo sen kun lisääntyy koko ajan. Niin kohta ei nähdä mitään. Kiva, kun on näin paljon valoa, mutta no niin, mä olen millin parempi. Hyvä. Ja lusikoilla jatkat nyt sen, että se iho saadaan sieltä paikoilleen. No. Ja sitten jatketaan tässä. Laita kämmenet tähän kulmakarvojen sisäosaan. Istailla taas hetkeksi. Kohota kannat ylös. Puristat nenästä. Kohota kulmakarvoja. Ja rentouta. Kohota kulmakarvoja. Puristat nenästä. Avaa vähän suuta ja rentouta. Vielä kerran. Työnnä ylöspäin kohti sitä otsaluuta. Paina nenärustoa ja rentouta. Ja vihon viimeinen kerta sama. Työnnät ylöspäin. Painat alaspäin. Ja nyt vaihda sormet ja kiskaset sieltä nenästä alas. Ja nyt pankase sieltä tuolitakin vielä ylös. Mennään ykköisnenäpainallukseen. Laita toisen sormen tuonne niskakuoppaan. Hyvä. Ja nyt me mennään ristiin. Kulmakarvojen sisäosasta yrität. Vaihda toisinpäin. Myötäpäivään. Vastapäivään. Vielä. Ja suuntaa ajatus siihen ihan keskelle otsaan. Ja vielä myötäpäivään. Vastapäivään mennään nenänvartta myöten. Myötäpäivään. Vastapäivää vistiirasti. Nyt huomasit, että nyt saattoi hävitä se keskittyminen sieltä otsan keskeltä. Palautapa sinne. Mennään kaksoisnenäpainallus. Jälleen keskityt siihen otsan keskelle. Koetapa jaksaa vielä noin. Ja ristiirastiin. Ja ristiirastiin. Palautit sinne ykköisnenäpainallukseen. Mennään ristiirastiin nyt tänne ohimoille. Ja täältä aloitetaan nämä suuret linjat, eli tässä ei ole enää yhtä keskittymispistettä. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että sun keskittyminen osuu siihen yhteen pisteeseen sillä välin, kun tehdään tätä suurta liikettä, joka sotkee joka ikisellä tavalla. Sitten sä voit vielä ylöspäin rapsia sitä otsaa toisinpäin. Eli kaikki keskittymispisteet häiritään samalla, kun sä itse pystyt ehkä pitämään keskittymisen just siinä keskellä, joka tarkoittaa, että nyt napu. Nyt ollaan tuossa napu. Ja vielä. Hyvä. Kiskaset taas nenästä. Ykköispaino leuan karkeja. Tullaan tänne poskiin. Tuot huulet, posket eteen. Vielä huulet voimakkaasti eteen. Irti näin. Palataan korviin. Ja nyt kiskaset korviin. Ajattelin, että se laajenee tämä koko olemus. Ja samalla sitten kapenee, mennään vielä leuan kärkeen. Leuan alle. Näin. Ja laitetaan se iholihas vielä paikalleen. Käännä pää hiuttaan. Nostapa ylös. Ja alkitie. Näin. Saanko vielä ehdottaa, että me mennään oikein iso rullaus. Hyvä. Ja nappaat sen iholihaksen, käännäpää. Nostat leuan ylös. Auki kiinni. Ja autat iholihasta liikkumaan. Ja saanko ehdottaa, että mennään vielä yksi? No palataan tähän ohimoille, nappaat sen päälle. Kämmenisi. Tuo huulet ja posket pehmeästi eteen. Kirkastat sen otsan. Ja nyt tulee se ajatus, että minä olen.
Puhuppa hetki aikaa itsellesi. Älä juuri koske siihen ihoon. Vaan asettele sitä. Että kiitos poskille, kiitos otsalle, kiitos silmille, kiitos kesämme, kiitos päivän kuulle. Ja no, ne kasvot tähän kesään. Ihanaa päivää. Voi, että mä huomasin, että ne oli koti-ikävä juhannuksen, kun täällä ei kukaan hiffaa mitään erikoista juhannuksen.